Terve. Morjes. Joo, mulla on siis vähän kiire, että jos vaan voidaan niinku ottaa tää mahdollisimman niinku nopeasti, niin se olisi siinä sitten. Mistä me... Ai, tää oli tää Palascamp-juttu. Noniin. Joo. En oo siis lukenut tätä, mutta kyllä mä varmaan tästä saa sen ihan hyvin. Hei, mut pistä pyörii vaan, niin... Joo, käy. Käy, mahtavaa. Mä ajattelin, mä otan vähän sellaisen niinku enemmän tällaisen fiiliksen, niin mä luulen, että se on parempi just näille katsojille, että katsoo tätä, että se tulee sellainen vähän niinku... Mut alright. Ihan sama mulle, mut siis... Mut okei. Moi, mä oon Andre Wikström ja mä tulin kertomaan teille vähän Palascampin uutisia. Palas Gourmet on ollut suomalainen ravintola- ja ruokakulttuurin edelläkävijä jo lähes 6 vuosikymmentä. Ja minä itse aina käyn siellä. Syyskuun lopussa Palas Gourmet aloittaa ruokahistoriansa esittelyn aina kuukausittain vaihtuvalla vuosikymmenen menyllään. Sitten mä haluan vielä kertoa teille Camp Cafesta, koska lokakuussa 120 vuotta täyttävä Hotel Campin legendaarinen Camp Cafe on laajentanut supersuosittua baarialuettaan ja avannut ruokasalin puolelle uuden huikean cocktailbaarin. Wow! Mä oon ainakin innoissani. Miten vaikka siellä juoda sitten champagnea tai olutta? Ja hei, mulla on vielä yksi jymy-uutinen, koska Restaurant Linna, don't get me started. Lönnruutin kadun Hotelli Linnan paksut graniittiseinät kätkevät sisäänsä uuden herkullisen ranskalaisvaikutteisen salaisuuden. Koska mitä te sanotte, jos minä sanon escargots de Bourgogne au beurre mousseux persille tai vaikkapa risotto de escargot aux petits pois frais? Kuulostaa hyvältä, eikö vaan? Hei, Palascamp, the home of modern luxury. Ei kun modern luxury, the home of modern luxury. Noniin, se oli siinä. Seuraava keikka kutsuu. Hei, kiitos hirveästi. Mutta miten se rahan kanssa jotenkin se... Laskua. Ei, kun mä en laskuta. Se on jotenkin niin 90s. Se on niin yesterday. Että jos vois saada sen ihan niinku kirjekuoressa vaikka tai jotenkin, niin se olisi paljon parempi, jos saa sen vaikka silleen sitten. Kun se on se laskutus jotenkin silleen, että se on jotenkin niin paljon vähemmän kuin mitä on pyytänyt.